Autenttisuus. Jos uupumuksen syvin syy on siinä, että ihminen on menettänyt oman autenttisuutensa, aidon olemisensa, silloin uupumuksesta toipuminen tapahtuu autenttisuuden löytämisen kautta. Oman itsemme kohtaaminen on syvyytemme kohtaamista. Syvällä sisimmässämme olemme totta. Meissä jokaisessa on sisäinen persoona, sisäinen lapsi, josta puuttuu valheellisuus. Siellä on meidän aitoutemme. Siellä me olemme sitä, mitä olemme. Tämän ominaisuuden me jaamme muun luomakunnan kanssa, kun katsoo lintuja tai perhosia ja kuuntelee niitä riittävän herkällä korvalla, voi aistia niissä olevan levollisuuden. Lintu ei ponnistele ollakseen jotain muuta kuin mitä se on. Lintu on levollisesti lintu. Perhonen on perhonen ja mato on mato. Ruoho maassa julistaa tyytyväisyyttään ruohona olemiseen. Eikä pilvikään valittele, vaan vaeltaa taivaalla pilvenä eikä minään muuna. Jokainen, jolla on koira, tietää myös koiran täydellisen vilpittömyyden. Kukaan koiranomistaja ei ole nähnyt, että hänen koiransa olisi heiluttavinaan häntäänsä. Autenttisuus ja vilpittömyys on kaikesta luodusta oleva sisäänrakennettu ominaisuus, niin myös meissä ihmisissä. Me tosin olemme siitä etääntyneet. Olemme kadottaneet yhteyden luonnolliseen olemisen kykyyn, ja tätä kautta olemme menettäneet levollisuutemme. Levollisuuteen löytäminen takaisin, kun kohtaamme tämän sisällämme olevan aidon toden olemisen. Muuttumisen pakko. Ihminen alkaa muuttua sitten, kun muuttumisesta kieltäytyminen alkaa olla liian tuskallista. Kukaan ei esimerkiksi mene terapiaan katsoakseen, olisiko se mukavaa. Sinne mennään, kun on pakko. Tuska ja kärsimys siis ajavat kasvana kehitykseen, mutta pelkkä tuska ei auta. Se voi myös ajaa itse tuhoan. Tarvitaan rakkautta. Syvyytensä voi kohdata vain se, joka on rakkauden ympäröimä. Rakkaus on se suoja, jonka turvin ihminen astuu sisällä olevaan turvattomuuteen. Rakkauskaan ei tässä tarkoita mitään filosofista rakkautta, kaunista ajoitusta tai tunnelmallisuutta. Vaan se tarkoittaa usein aivan konkreettista ihmistä, sellaista, jolla on rakkaudellinen asenne minuun. Tämä ihminen on valmis seisomaan rinnallani ja olemaan tarvittaessa lujakin. Ei rakkaus ole sitä, että aina silitetään myötäkarvaan. Jumalasta sanotaan, että kun hän silittää päätä, niin luu paistaa. Todellinen rakkaus on aina lujaa rakkautta, sellaista, joka ei ummista silmiään totuudelta. Ei edes silloin, kun se tekee kipeää. Rakkaus ymmärtää kivun ja tuskan merkityksen. Siksi se ei kaihda sitä. Voidakseen mennä kohti sisäistä turvattomuuttaan, ihmisen on siis saatava jostain ulkoista turvaa. On pidettävä toista kädestä. Kun astuu sisäiseen kaaukseen, ulkoinen turva voi tulla monin eri muodoin, mutta useimmiten se tulee ihmisten kautta. Kukaan ei voi olla heikko, ellei hänellä ole joku, jolle olla heikko. On tultava kannetuksi silloin, kun ei itse jaksa tai osaa kantaa. Käytännössä toinen ihminen voi olla terapeutti, sielunhoitaja, ystävä, itseapuryhmä, seminaari, kirja, kasetti, nekin tulevat ihmisten kautta. Puoliso tai jokin näistä muodostuva kombinaatio. Oleellista on, että ihminen saa näistä lähteistä sen turvan, mitä sisäinen turvattomuuden kohtaaminen edellyttää. Sisäisen lapsen syntymä. Kun ihminen sisäistää rakastavan, hoivaavan ja välittävän asenteen itseään kohtaan, hänen arvonsa syvenevät ja niistä tulee inhimillisiä. Arvojen inhimillistyminen tarkoittaa juuri sitä, että ihminen alkaa vakavasti suojata oman persoonansa sisintä. Tämä on sen edellytys, että voi alkaa syntyä siksi aidoksi ja ainutlaatuiseksi persoonaksi, mikä sisimmässään on. Ei voi syntyä persoonaksi, ellei samalla synny kykyä ja halua suojata omaa sisintään ja omaa syvyyttään. Arvojen syveneminen voi käytännössä tarkoittaa myös sitä, että alkaa nähdä ulkoisen menestyksen ja arvostuksen tavoittelun onttouden. Kun alkaa syntyä sisältä, ei tarvitse enää ulkokuorta vakuuttamaan itseään ja muita siitä, että on olemassa. Tunne olemassaolosta on ihmisen sisällä niin voimakkaasti, että kiinnostus ulkokuoreen vähenee. Niinpä menestys ei hänellä enää olekaan ulkoista menestystä, vaan sisäistä. Sisäinen menestys tarkoittaa, että ihminen alkaa yhä enemmän elää omaa elämäänsä. Elämä asettuu ulkoisesti sellaisiin uomiin ja muotoihin, jotka vastaavat ihmisen sisäistä todellisuutta. Teenkö todella sellaista työtä, jota sisimmässäni haluan tehdä? Olenko avioliitossa, jossa sisimmässäni haluan olla?
Harrastanko asioita, joista unelmoin? Asunko kodissa, jonka koen omakseni? Elänkö omaa elämääni vai muiden määrittelemää elämää? Nämä ovat kysymyksiä, jotka heräävät siinä vaiheessa, kun ihminen alkaa syntyä persoonaksi ja asettua omaan elämäänsä. Kun arvot syvenevät, ihminen alkaa tahtoa jotain sen sijaan, että hän vain ajautuisi asioihin. Tahdon syntyminen on tärkeä merkki persoonan syntymisestä. Kun alkaa tahtoa jotain muuta kuin sitä, mikä liikkuu pinnalla ja on suorittamisesta palvovassa kulttuurissa pöhää, joutuu ristiriitaan ympäristönsä kanssa. Tällöin kysytään sitä, tahtoako jotain riittävän paljon, että syntyisi tekoja vai jääkö elämänmuutos enemmän suunnitelmien ja hyvien aikeiden tasolle. Läsnäolo. Ensimmäisenä eteen tulevista kysymyksistä syvään elämään syntymisessä on kysymys ajasta, jotta voisi alkaa kuunnella itseään syvältä ja vakavoittua oman persoonansa kohdalla. On opittava olemaan läsnä itselleen ja itsenään. Läsnä itselleen ja muille on vain se, jolla on siihen aikaa. Jos elää kroonisessa kiireessä, ei koskaan ole läsnä itselleen, jotta ehtisi kuulla, mitä sisällä tapahtuu. Sen vuoksi syvältä syntymisen edellytyksenä on se, että ottaa vastuun omasta kiireestään. On siis ymmärrettävää, että kiire ei ole asia, joka minulle tapahtuu, vaan luon sen itse omilla valinnoillani. Olen toisin sanoen itse vastuussa kiireestäni. Tämä tarkoittaa luonnollisesti myös sen oivaltamista, että voin toisenlaisilla valinnoilla luoda elämäni kiireettömyyden. Kiireettömyys ei siis sekään ole mikään kohtalomainen voima, joka sallitaan toisille ja toisille taas ei. Tekojen tasolle pääseminen edellyttää tahtomisen syvenemistä. On tahdottava niin paljon, että on valmis ottamaan hylätyksi tulemisen riskejä, vaikkapa työpaikallaan. Pahimmassa tapauksessa on oltava valmis ottamaan jopa potkut. Tämä kuulostaa liioiteltulta, mutta on muistettava, että ihminen on aivan oikeasti joutua tilanteeseen, jossa on jo kyse hänen hengestään. Joko lähteä tai jo jatkaa elämäänsä, tai jäädä ja kuolla tai sairastua vakavasti. Kuolleena tai kroonikkona työpaikassa ei ole mitään iloa. Syvän elämän valitseminen on siis prosessi, joka edellyttää niin vakavaa tahtomista, että ihmisen teot alkavat muuttua. Syvää elämää tahtova alkaa valita kiireettömyyden, vaikka se johtaisi hänet ristiriitaan ympäristön kanssa. Mitä suurimmalla todennäköisyydellä näin tapahtuukin, mutta hän joutuu ristiriitaan myös itsensä kanssa, syntyy sisällissota, jossa yksi osa ihmisestä tahtoo hiljaisuutta ja rauhaa, toinen taas tempaa kuumeeseen toimeliaisuuteen ja kiireeseen. Hänessä on kuitenkin alkanut syntyä rakastava asenne itseään kohtaan ja se johtaa vakavoitumiseen, haluun ja kykyyn ryhtyä huolehtimaan itsestään. Prosessi. Kun ihminen varaa itselleen säännöllisesti aikaa oman syvyytensä tutkimiseen, tulee paikkaan ja aikaan, joka on varattu erityisesti hänen sisäisille asioilleen, asennoituu oman itsensä tutkimiseen, poistaa kaiken muun, mikä häiritsee. Silloin hän antaa näille sisäisille asioilleen signaalin, että hän aikoo nyt pitää niitä tärkeänä ja kohdistaa niihin huomionsa. Silloin nämä sisäiset asiat heräävät eloon, ne alkavat liikkua, syntyy prosessi. Tämä prosessi tarkoittaa usein sitä, että kaikki sellainen eletty elämä, mitä menneisyydessään ei ole käsitellyt, alkaa tulla tietoiseksi. Ihmisen sisällä on hänen eletyn elämänsä jättämä jälki, joka odottaa, että siihen kiinnitettäisiin huomiota. Menneen elämän jättämä jälki voi muodostua kokemuksista, joiden todellista merkitystä ja dynamiikkaa ihminen ei ole koskaan ymmärtänyt. On vain tullut erilaisten tuskallisten kokemusten läpi työstämättä niitä koskaan. Niihin voisi säytyä kipeitä tunteita, kuten surua, vihaa, loukatuksi tulemista tai pelkoa ja turvattomuutta. Jos ei koskaan ole pysähtynyt niiden äärelle kuuntelemaan niiden todellista merkitystä, ne jäävät ihmisten sisällä vieraana kappaleena, jotka sitovat hänen energiaansa. Hakeutuessaan tietoisesti menneisyytensä äärelle hiljaisuuteen, ihminen hakeutuu tosiasiassa itsensä äärelle. Hän hakeutuu kaiken sen äärelle, mitä on aiemmin tullut itsensä hylätyksi. Tämä tarkoittaa, ettei hän enää halua osallistua itsensä hylkäämiseen. Hänestä on alkanut syntyä rakastava asenne oma itseään kohtaan, mikä johtaa eheytymiseen. Rakkaus tekee hänet ehjäksi asettaessaan hänet vastausten
Rakkaus tekee hänet ehjäksi, asettaessaan hänet vastausten hänen rikkonaisuutensa kanssa. Vastatusten hänen rikkonaisuutensa kanssa. Hänestä tulee haavoittuva, ja haavoittuvaksi tuleminen tekee kipeää. Ehkä juuri sen tähden monet huolehtivatkin siitä, että on jatkuva kiire. Kiire varmistaa sen, ettei koskaan tarvitse kohdata sitä, mikä tekee kipeää. Aktiivinen lepo. Kun puhuu levosta ja hiljaisuudesta, ihmiset käsittävät usein, että on kyse toimettomuudesta ja passiivisuudesta. Näin ei kuitenkaan ole. Todellinen lepo on syvällistä aktiviteettia. Mitä syvemmässä levossa ihminen olemuksessaan on, sitä valppaampi toimimaan hän on. Vanhassa testamentissa Jesaja sanoo, hiljainen luottamus on teidän voimanne. Ihmisen todellinen vahvuus ei siis ole kuumeisessa toimeliaisuudessa, vaan hiljaisessa luottamuksessa. Mitä tämä tarkoittaa? Hiljaisuudessa ja luottamuksessa eläminen on sitä, että ihminen on oppinut kuuntelemaan itseään niin syvältä, että hän on alkanut aavistaa syvyydessään yhteyden johonkin itseään suurempaan. Mitä enemmän hän asettuu kuuntelemaan tätä syvyyttä, sitä enemmän kuuntelu alkaa saada dialogin piirteitä. Dialogi on enemmän kuin monologi. Monologissa ihminen puhuu, mutta kukaan ei vastaa. Dialogissa ihminen puhuu ja joku vastaa, tai voi sanoa jopa niinkin, että dialogissa joku puhuu ja ihminen kuuntelee. Mitä paremmin ihminen syvyydessään tajuaa tämän yhteyden, sitä enemmän hän saa kokemuksia kannettuna olemisesta. Hän huomaa, että vaikka asiat usein näyttäisivät ylitsepääsemättömiltä ja tilanteet mahdottomilta, hänet kuitenkin kannetaan niiden yli kaikesta huolimatta. Mitä syvemmin hän tämän tajuaa, sitä enemmän hän alkaa luottaa siihen dialogin toiseen osapuoleen, jonka hän on löytämässä sisältään. Tämä dialogin toinen osapuoli on Jumala. Kun elää tietoisessa yhteydessä Jumalaan, vakuuttuu vähitellen tunnetasolla siitä, että on kannettu, tätä on luottamus. Kun luottamus syvenee, ihminen uskaltaa vähitellen luottaa Jumalaan enemmän kuin omaan toimeliaisuuteensa. Näin hän oppii vahvuutta, joka perustuu lepoon, enemmän kuin ponnisteluun. Lepääminen vaatii kuitenkin sekä nöyryyttä että rohkeutta. Kukaan ei lepää ennen kuin tajuaa, ettei omiin voimiin jaksa loputtomiin. On oltava käsitys inhimillisten voimavarojen rajallisuudesta. Ilman nöyryyttä ihminen ei ymmärrä omaa rajallisuuttaan. Sisältä ohjautuminen. Koska elämme kulttuurissa, jossa vallitsee suorittamisen ja tehokkuuden yliarvostaminen, ei ole helppoa perustella levon ja pysähtymisen merkitystä. Huumeisesta asioiden varmistamisesta ja liiallisesta toimeliaisuudesta luopuminen on usein tehtävä vastoin kaikkien muiden odotuksia. Voi rohkea uskaltaa asettua suojaamaan itseään tilanteessa, jossa kaikki muut uhraavat terveytensä työn takia. Saadessaan yhteyden syvyytensä, oman olemuksensa keskukseen, ihminen alkaa tekemisissään ohjautua tästä keskuksesta. Kaikkeen työhön ja tekemiseen tulee syvyyden väri. Tämä tarkoittaa, että ihminen ei enää tee asioita saadakseen identiteettiä ja tullakseen tätä kautta merkittäväksi, vaan hän tekee asioita siksi, että hänellä on identiteettiä. Näin hänen energiansa vapautuu tekemiseen, eikä sen todistamiseen, että hän on merkittävä. Kun työhön tulee persoonan väri, itsetarkoitus ei enää ole se, että asiat tehdään aina samalla tavalla ja että samat asiat tulevat tehdyksi. Tekeminen ei enää ohjaudu pelosta, eikä siitä seuraavasta virheiden välttämisestä. Työ vapautuu siihen kohdistuvista täydellisyyden vaatimuksista, kun on lupa tehdä virheitä. Persoonan värittäessä tekemistä syntyy luonnollista ja tervettä painetta synnyttää jotain uutta. Uuden synnyttämisen tarvitaan aina rohkeutta, vaikka olisi sisäistä turvaakin. Antaessaan persoonassa näkyä siinä, mitä tekee, ihminen ottaa aina riskin. Luovuushan on oikeastaan sitä, että uhmataan olemassa olevia rakenteita ja uskalletaan ajatella ja tehdä asioita uudella tavalla. Tämä herättää turvattomuutta niissä, jotka ovat takertuneet siihen, miten asioiden pitää olla. Niinpä he asettuvat vastustamaan luovuutta. Todelliseen luovuuteen sisältyy aina sankaruuden elementti. Voimme siis todeta, että kun levollisuus yhdistyy rohkeuteen, syntyy paradoksaalinen tehokkuus. Ihminen tekee vähemmän, mutta saa enemmän aikaan. Hän ohjautuu syvältä omasta persoonastaan, ja tekemisen paljous ei ole hänelle itse tarkoitus. Hän valitsee oikeat asiat siksi, että hänen arvostelukykynsä on nyt parempi. Samalla hän on saanut sisäistä turvaa, joka johtaa siihen, että
hänessä on uudenlaista rohkeutta. Hän uskaltaa olla persoonana läsnä siinä, mitä tekee, ja siksi hän löytää uusia ja luovia ratkaisuja. Tämä johtaa tehokkuuden lisääntymiseen. Tehokkuuden tapahtumapaikka on tällöin lepo.